Miten Kittilässä on turvallista viettää markkinoita? Me Kittilässä olemme nyt järjestänyt tämän turvallisuuden toista vuotta peräkkäin sillä mallin, että me otamme ja me olemme pannut näitä, mitä nyt on nuo tolpat tuossa, niin pantu ja yritetty ihmisiä pakottamaan siinä noiden suojateiden kohdalta, että ne käyttäisivät niitä ja meillä on liikennemerkit molemmissa päissä kyllä, että ihmiset näkevät sen ja hyvin ovat viime vuonna nähneet sen ja hyvä kiitos tuli. Poliisikin antoi jopa kiitosta siinä hommassa, että miten se on tehty tuossa. Että sitten meillä on lastenpiha tuolla poliisilaitoksen vieressä, niin siinä olemme vielä pannut lapsille siihen semmoiset suoja-aijat, että ne ei lähde suoraan siitä lastenpihalta tölmäämään tien päälle ja kaikki. Että mikä on, tämä on niin tunnettua tämä Kittilän markkina, että kaikki tietää tämän ajankohan ja nyt sitten tolpat häirittävät yllättävän paljon liikkujia. Ne näkevät sen jo siinä, että pitää nopeuttaa niin pienentää. Eli tolppien välistä voit katsella sitten sen, että mistä kannattaa pyrkiä niin pihoille esimerkiksi, että sillä estetään se, että tuosta ei haluta, että mennään. Niin ja sitten nuo tolpat on vielä, kun on tuossa ajoraan vieressä, niin jalkakäytävä kun on tuossa, että siitä ei niin heti autot tule tuohon jalkakäytävän viereen. Että se on niin meillä suurin etu siinä, että ihmiset ovat huomanneet sen ja lapsia opetetaan, mutta vaarallisuutta pitää ja olla ja varoa kuitenkin kaikkia asioita, että eihän mikään ole aina niin pois suljettua näistä jutuista. Ja se estää myöskin sen, että autot ei ala pysähtyä tähän kavuparkkiin, joka ihan voisi olla mahdollista, mutta se estää silloin tolpakulkuus. Se pysyy auki ja se helpottaa tuota liikennettä tuossa. Tämä on kuitenkin osa kantatietä. Ja sen takiahan tätä tietä ei voida sulkea, koska tämä on pelastustie, eikö näin? Joo. Kyllä. Ja kantatie olemassa tuossa, mutta sitten meillä on tuolla toisella puolen katua, meillä on vapaasti pääsy palokunnalla, poliisilla ja tuolla ambulansseilla on tuo paikka tulee olemaan, että me saamme siitä sen, meillä on niin apu koko ajan liikkeellä, että hyvä yhteistyö pelastusviranomaisten kanssa tuossa hommassa, se on yksi tärkeä asia kanssa. Ja tapahtuma on auttamassa myös SPR, jonka toimipiste löytyy sitten Joo, kyllä, niin on. Kyllä. Se on äärettömän hyvä sekin, että on olemassa. Toivotamme kaikki markkinavierot lämpimästi tervetulleeksi ja toimimaan turvallisesti yhteisten pelisääntöjen. Kyllä, näin. Ei muuta kuin tervetuloa Kittilään.